No niin. Teillä taas White Boys jo sorvi äärellä ja niin tällä kertaa ensimmäinen video niin kuningaspokerista. Eikö se ollut pelin? Kuningaspokeri, joo. Ja no ei meillä ole paljon kuin pikapokerista vaan ollaan tehty videota, niin ajateltiin nyt tämmönen väliin ja tosiaan pelipöydän ääressä Elias ja 15 € sinä saldo taas kerran lähdetään lätkyttelemään. Ei mitään, oho. Aina joka video satuu. Katsotaanpa miten tätä lähdetään siitä. Sä oot vissiin, mä oon kattonut joskus vierestä ja kuullut kyllä juttua. Oikeastaan no itehän mä oon nähnyt. Sä oot vissiin aika konkari tässä pelissä. Heti Bonar. Tai no siis 5 tästä vaan tuli, mutta 5 vapaaria. Minulla ei siis on mitään ideaa miten tämä peli toimii. Joo, kyllä tuo 3 kuningasta vaatisi taas heti saa voittoa, että toi kerran nousis. En tiedä Siinä ei kyllä ole mitään. Nyt heti video alkuun ennen kuin kukaan ehtii klikata pois, niin tosiaan laittakaa kommentteja, että mistä pelistä pitäisi tehdä videota tai jos teillä on jotakin muuta ideoita, murheita, niin kommentoikaa. Joo, koska laittakaa. mä en tosiaan tiedä, että kiinnostaako tämmöistä videot niinku pikapokerin ohella ihmisiä. Harvoinko joku kerran? Joo, se on kyllä. Laittakaa ihmeessä ja annapa 4 siitä. Minulla ei ole siis mitään helvetin hajua, että miten tämä peli toimii. Mutta joo, se ei ole muuta kuin kattoo vierestä ja antaa konkarin näyttö. Joo, tuo 5 vapaapeliä, se ei ihan hirveästi oo. No, 4,80. Otetaan se nyt alteen, ettei lähdetä ahnehtimaan liikaa. Niin kuin siinä yhdessä videossa. Aika hyvä muisti näiden videoiden suhteen. No joo. Katsotaanpa nyt, antaako tää mitään vai viekö se vaan kaikki? Vittu mikä kuvausasento. Jos yleisö näkisi tällä hetkellä kuvausasennon, niin se on kyllä niinku ennen näkemätön. Jaha. Semmoisiin asentoihin perselihakset ja tällä hetkellä meni, että ei herran jumala, en ole ennen tuntenut. No joo. Sinne meni toi tuplausneitsyys ja hetihän se kusi. Elikkä kurko tai S-pari, niin se on 40 senttiä. Näitä videoita olisi kyllä mukavampi kuvata. Pitäisikö ostaa Huntilla semmonen Osmo, mikä eräällä kaverilla on semmonen. Mikä? Se on semmonen niinku vähän niinku selfie-stikki, mutta sillä se maksaa 100 €. Semmonen, se pystyy ihan sama miten sä liikutat kättä, niin se pysyy vakaana ja se seuraa meininkiä mihin se asettaa. Joo. Kyllä tämä käsi väsyy, kun tässä näin alkaa kuvailemaan. Vois laittaa sellainen niinku keräys pystyy, että meille semmonen... GoFundMe. Joo, sellainen. Ei oo päästänyt oikein tuplaamaan sen. Niin, joka tuplinkin on oikein. Ja toinen. Tässähän jos tulee kurko, niin sä voit siitä pääsee jatkamaan, jos saa tasapeli. Anna 3. Se olisi ollut 15 vapaapeliä. Se olisi ollut hurri. Hetkinen, olitko nää silloin seurassa silloin, kun niin, mä sain 4 kuningasta? Joo, kun mä just olin sanomassa se homma, että kyllä mä muistasin ton, mutta... Joo, 4 kuningasta, mutta oli aivan surkeat. Paskat oli joo, ne oli ihan oli surkeat. Vittu. Se on vähän tämmönen hitaampi peli niin sanotusti. Ehkä se siitä kun... Joo, se oli Annapa 3. Ei uskalta. Täyskäsi. Sanoo voitot on vähän pienempiä. Nyt 3,20. Ei se ei kyllä. Minulla on vähän hankala tästä nyt mitään oikein sanoa, kun minä en oikein osaa kommentoida mitään, kun mä oikein... Tää ei oo niin niinku simppelin näköistä minulle kuin tuo pikapokeri. No, niin. Sama idea kuin Mä oon simppeli henkilö, minä oon aika helvetin simppeli ja minä pikapokeri, se on pikainen. Tää on joku vitun kuningas, vitun vapaapelipokeri, tässä saa miettiä vittu osakkeen ja sijoitustavalla vittu, mitä teet, valintoja. 3,2. Jos jotakin kiinnostaa tää peli, tai näin, en mä tiedä. Ne kattoo, jotka kattoo. Ne kattoo, jotka kattoo. Niin. Muutenkin kun pelaillaan näitä pelejä silleen suht säännöllisesti. Ja se työstäkään. Samalla se kuvata näitä videoita, porukkaa kiinnostaa. Niin. Ainakin tämä toinen konkari, niin semmosista videoista tykkää näköjään. Joo.
6,40. Se ei kyllä anna mitään. Se ei anna tuppaa yhtä. 4, 3, 4, no 6. Pakka. Täkäriä. Ei. Mikä tägääri? Täkäri, täyskäsi. Onks tuo uusi termi? Ei, kyllä se on ihan... Mä meinasin ottaa, että se on Ihan ihan kuultu juttu. kuultu juttu justiinsa. No, että pitäisikö peliä vaihtaa johonkin? Olisiko se vanha tuttu? Hei, sieltä tuli taas. No 5. Makselepa nyt Hetken, jotain. miten se on tuo kahdesta? No kun Punainen, musta joo. kuningaspari oli. Nyt heti voittoa. Joo, Nois. kyllä. Heti saa kato. Tuo 5 on vaan niin huono. Pitäis saa retriggeri tai jotakin. Tuleeko toi kertoa niinku joka voitosta vai Joo, miten? voitosta. Ei saisi tulla niitä tyhjää, kun tässä on niin vähän noita vapaapelejä. Että se nyt täyskäsi, se olisi ihan hyvä. Kalle tuli sinnekin. No nyt olisi 3 kerran, että nythän se voisi jotakin antaa. No, 3 siitä vaikka. Ui, täyskäsi. Täyskäs. No perkele. Sehän makseli. No joo, 4 kerran. Siitä on vielä joku herkku. No se on kyllä... Vois ihan läpällä hakea jotain suoraan. En mä ota mitään. No melkein tuli. No vittu, se oli kyllä ihan hyvä. 5 vapaa-peliltä. No joo. Tota me ei lähdetä tuplaamaan. Pitäisikö sitä mennäkö Joo. jatkaa tämä peli? Mä voisin 20 nyt vaihtaa kyllä. Mä ajattelin semmoista peliliikettä. Hullu idea tähän väliin, että pitäisikö vähän, kun ollaan niistä pikauppokerralla juteltu niin paljon, niin olisiko testiin vaikka vähän isommalla panoksella joku slotti? No joo. Voit just 25 €. Mitä vittua? Mä edes nähnyt. Tuplasin päätyy. Siis ei pääty, mutta... minkä summan sä tuplasit? Taisi olla 80 senttiä. Miten sä tuplasit noin nopeasti? En mä tiedä, mutta saldo on nyt kuitenkin... Vittu, mä en edes tajunnut. No, pitää katsoa tää video uusiksi. No joo, se kun... No vittu, tämäkin video tuli kyllä kontsaa. No jumalauta, se on kyllä... Kokeillaan vielä jotakin toista peliä vaikka tähän videolle, niin... Tässä kohta puolivuosivaiheella vähän vielä kokeillaan. Tää on ihan hyvällä päällä sinällä. Kato, kun saa jatkaa tästä. Se menee yhden alemmas, vaan se on vähän... Pitää tuplaamaan tästä. Siis sä tuplasit 80 sentistä vai? Oisko ollut? En oo ihan varma. Miten sä kerkisit niin nopeaa, vittu? Mä en huomannut. Helvetti. Onko se näissä suoraan? Ja sanot vielä, että tämä on nopea tempoinen peli. Eikö hidas tempoinen siis? No siis joo, silleen kun tässä valittaa näitä, kun tässä on silmät ihan ristissä. No, mikäs siinä? Saldo on. Se on taas suoraan 3. 2. Tää vielä, nyt vaihdetaan vaikka peliä. Anna vielä 1 tuplattavaa siitä. No antahan se. Joo. No niin, nyt kävi semmonen tähän videoon, mitä mä oon jo useamman videon ajan pelännyt, mutta nyt se kävi, että kysyttiin henkkareita. Joo, myönnetään. Ollaan vissiin sitten niin hyvin säilynyt. Niin. Silleen niin mukavaa kattoo. Pikku testi. Sitten vaan. Pikku Se testi. on se pikapokeri, mikä aina kontsan tuo. Pikapokeri, joka kannattaa. Kontsan luo ja näin poispäin. Jep. 40 sentin laakille. Joo. Kaatas. 12 minuuttia mennyt. Joo, ei tästä tehdä ihan mitään niin. Me että 30. Vois olla sellainen ihan hyvä. Joo. Se on tuplat. Sopivan mittaisia Joo, ei pätkiä. tehdä ihan joka videossa Niinku se yksi. Mikä se oli se 1 video, niin se oli aika... No kai tää nyt jotakin tuplattaa vaan antaa vielä. Mahtaakohan antaa?
Joo. Kyllä tää hiljaiseksi vettää tämmönen. No joo. Eikö oikeesti? No anta se vielä. Se on päätyysä. Mä jotenkin arvasin. Sama kirous kuin meikäläisen. Se oli viimeinen. Epä ollut. Pakko ottaa pelimarkkaa täältä. Vielä halutaan vähän kokeilla. Nyt antais vielä jonkun jokerikierroksen tähän päätteeksi, niin sehän se olisi. Ei se tuplottu. Kuningasvärisuori. Se on suunnattu kuningasvärisuori. On ihan viinerivalssi. Nyt se on mentävä. Voi ui. 2 paria. Ei helvetti, kyllä tää on selvä vinkki siitä, että kyllä se on nyt. Aha, se nyt jotain väärin näyttää. 3. No en mä tiedä, kyllä tätäkin on 14 minuuttia mennyt. No joo, no ei se. Sitten kyllä tää. Se on menoa nyt. Viimeisiä kuivia pyöräytyksiä. No, on tässä vielä. Tässä pari. Oho, päätyin. Ei, mä jotenkin odotin, että sieltä se tulee se viimeinen niitti. No, se oli siinä ja voitonmaksu ja se on. White Boys kiittää ja kuittaa. Hyvin ollaan puskettu nyt kontenttia teille rakkaille katsojille YouTuben puolelle. Ja eikä siinä, onko sulla mitään sanottavaa? Sitten kun on 10 tilaa kasassa, niin tulee jotain hullua settiä. 10 tilaa, okei. Sitten tulee jotain hullua settiä. Joo, eikä siinä. Se oli tässä näin, nähellään. Uusi se voitosa. Heippa se hei. Moro.